Tervetuloa kaikille taas jälleen kerran Dick Johnson podcastin pariin. Tänään meillä on vieraana Poppamiehen entinen toimitusjohtaja, nykyinen tuotekehityksen päällikkö Marko Suksi. Morjesta vaan ja kiva kun pääsit käymään tänne. Joo, ei mitään. Ajateltiin, että tänään voitaisiin keskustella vähän unelmista ja siitä, että miten unelmista tehdään totta. Sä oot yksi Poppamiehen perustajista ja se on ollut vissiin aika melkoinen matka. Joo, kyllä kaikki 16 vuotta tässä on nyt tarvottu, kyllähän siihen kaiken näköistä, että aika niinku, tavallaan vaatimattomista jutuista lähdettiin aluksi liikkeelle, että ei ollut niinku suunnitelmissa varsinaisesti rakentaa chilikastike tai barbecue-kastike imperiumia niinkään, vaan lähdettiin niinku, alun perin meitä oli niinku kolme kaverusta, nörttejä kaikki, eli mä olin insinöörinä silloin hommissa vielä Nokialla, niin lähdettiin rakentamaan verkkokauppaa lisätuloille niin kuin tämmöisiin maustamisen tuotteisiin. Side hustle. Siitä se niin kuin lähti. Mites sitten tämmöinen, tavallaan kun puhutaan siitä, että sä tuut kuitenkin ihan tavallaan normaaleista taustoista, tai se lukee jostain, että sä möit sun talon sen takia, että tämän firman saisi alulle. No asunnon oikeastaan, asunnon. Ei talon. Että, kuitenkin. Oikeastaan mulla oli semmoinen, mulla oli tuo Nokialla, mä olin burnoutin kärsinyt siellä, mä olin hyvin niin kuin semmoinen ura keskeinen, että mä kipusin ylöspäin vaan ja tein, ja sit mä loppujen lopuksi niin kuin huomasinkin, ettei asioita voi korjata softaprojektissa, ja että ensin lähdin testaajasta ja sitten olin vähän koodarina ja sitten järjestelmäsuunnittelija, loppujen lopuksi arkkitehtinä, mä ajattelin, että mä korjaan kaiken, mutta sitten tajusin, että se voi korjatakaan, ja se sitten vähän niin kuin meni siinä alamäkeen se homma, mutta mä tosiaan, kun ei mulla ollut mitään siteitä mihinkä suuntaan, että sinkkumies ja lapset on silloin vielä, niin mä tein ihan semmoisen radikaalin, mä jäin palkattomalle vapaalle vuodeksi ja ajattelin, että hei, mä kattelen, tää on niin kuin kivaa hommaa, että lähdetään vähän kokeilemaan yritysasiakkaita ja muuta, ja että mulla on sen verran säästössä tossa, että mä siinä elelen, ja sit mä hyvin äkkiä siinä päätinkin, että no mähän vedän all in ja mä myin kämppäni ja kaiken pois ja muutin kahden mun aloittavan yrittäjän kanssa kimppakämppää panimon viereen. Kuinka vanha sä olit silloin, kun te asuitte kimppakämpässä? Mä olin 30 aika tasan silloin. Taisi olla tasan 30. Se oli vuonna 2009, ei kun 32. Joo, ei siis ihan nuoria oria. Yleensä kimppakämpässä asutaan aika nuorena. Niin oliko se minkälainen kokemus asuu? Siis olihan se niin kuin, ihan mielettömän kivaa. Siis sillä lailla, että me oltiin kavereita siis kaikki jo. Niin kuin entuudestaan niin itse asiassa toinen näistä kavereista, kenen kanssa kimppakämppää, ne ei ollut siis poppamiehen yrittäjiä, vaan heillä oli omat yrityksensä. Toi Tommi siinä, joka toinen kaveri oli, niin hänhän on meillä edelleenkin, hän on ollut koko ajan poppamiehellä töissä, että hän on meidän graafikko. Niin sori Tommi vaan nyt, mä paljastin sut tässä. Olihan se niin kuin sanotaan, että oli se aika semmoista lennokasta aikaa, että oli dartsi ja tuoppitorstait ja viikonlopun bileet ja sitten kun firmasta ei otettu kumminkaan niin kuin palkkaa vielä siinä vaiheessa, niin messuilta ja muista kerättiin sitten niin kuin myymällä rahaa ja kierrettiin tosi paljon ja se oli semmoista aika innovoitteko te keskenään menevää. No joo, siis kyllähän mä... Pieni dartsin äärellä. Joo, kyllä, että kyllähän siinä oli niin kuin kaikki nämä klassikot, että kokeilin jopa sitä joskus, että asuttiin lähellä, siis Jack the Rooster ravintola oli siinä lähellä, niin mä ajattelin, että katsoin jotain leffaa, että hitto, että kirjailijat aina istuu baarissa läppärin kanssa tai muuta, tai tekee muistiinpanoja. Mä kokeilen samaa ja otin läppärin ja lähdin niin kuin suunnittelemaan juttuja baariin, mutta siitä ei tule kyllä yhtään mitään. Olen sanoa, että ei toimi. Joo. Se on
Mun mielestä aika mielenkiintoista, kun yleensä kun puhutaan firman perustamisesta, niin puhutaan tavallaan aika paljon niin kuin riskeistä ja ahdingosta ja tällaisista asioista. Niin miten tämä tavallaan sulle konkretisoitu tämä firman? Onko siihen liittynyt kuinka paljon inhimillistä kärsimystä vai minkälainen matka se on ollut kaiken kaikkiaan? Kyllä siihen on niin kuin niitäkin ollut. Että mä tosiaan niin kuin aika lähdin sillain niin kuin soitellen sotaan. Tai mä oon semmoinen aika nopea liikkeissäni silloin, kun mä jonkun päätöksen teen, että se saattaa muihin kauan, kun mä teen, niin mä ajattelin siinä, että mitä mulla tässä on niin kuin hävittävää, että mä tavallaan siihen niin kuin ite-uraani petyin sillä tai tunsin, että se ei niin kuin enää ole mulle se juttu. Että mä haluan kokeilla jotain, että mennään täysillä vaan, mikä on niin kuin pahinta, mitä voi tapahtua. Että sanotaan, että se oli sillä tavalla kyllä, että kyllä siinä niin kuin taloudellinen ahdinko olisi voinut olla niin kuin todella paha siinä mielessä, että käytännössä kaksi vuotta, melkein kolme, niin mä elin käytännössä velaksi, koska mä en pystynyt nostamaan firmasta palkkaa. Toisena vuonna mä taisin nostaa 1200 kuussa. Että se on vähemmän kuin mitä sossusta taitaisi saada. No joo, kyllä. Ja paljon siinä tehtiin hommia, että se oli. Ei siinä oikeastaan uskonut kovin moni, että vähän niin kuin naureskelua oli ehkä niin kuin tietyltä tahoilta niin kuin vanhan työnkin niin kuin jäljestä, että minkä helvetin takia sä vaihdoit niin kuin menestyneen niin kuin insinöörin uran niin myymään chilikastikkeita Suomessa. Ja se on tavallaan semmoinen, mikä on niin kuin hankala selittää. Se oli vaan niin kuin mä halusin kokeilla. Ja ei siinä niin kuin hirveästi, kun eihän meillä ollut sillain mitään niin kuin kokemusta kaupankäynnistä, koska siis me oltiin jumalauta koodareita, insinöörejä, ei me kaupankäynnistä mitään niin kuin tajuttu. Niin kyllähän siinä niin kuin tehtiin kaikissa katelaskelmissa kautta muissa ja ennakkoluulottomasti mentiin muutenkin. Eihän me tajuttu säädöksiä tai mitään. Ne on niin kuin matkan varrella sitten viranomaiset opettanut hyvin kovallakin kädellä alkuaikoina, että miten tämä homma menee. Mutta kyllä siinä niin kuin sanotaan, että varmaan se into itse siihen niin kuin asiaan, mitä tehtiin, niin se niin kuin kantoi aika paljon niiden riskejä ja muiden yli, että ei me niitä riskejä ihan tiedostettiin, mutta ei me niitä sillain mietitty, että mitä jos tämä soppa palaa pohjaan, niin mitä se tarkoittaa mun loppuelämälle niiden niin kuin velkojen ja muun kanssa. Siinä olisi varmaan aika moni asia jäänyt tekemättä, jos olisi pelkästään keskittynyt tuohon. Joo, tämmöinen sanontahan on olemassa, että laita insinööri laskemaan kannattaako se, niin mitään ei ikinä tehdä, kun se aina sanoo, että ei kannata tehdä. mutta me ei oltu ihan taas sen henkisiä ehkä, että tämmöinen oma niin kuin ADHD-luonne siinä ehkä niin kuin ajoi vaan niin kuin tilanteeseen ja puskettiin vaan niin kuin päin, että siinä oli siinä kimppakämppään muuttamisessa, niin sen verran siinä niin kuin oli ajatusta, että nyt kaikki kulut täytyy saada minimiin. Et mitä mä tarviin? Mä tarviin hyviä kavereita Panimon lähelle, stereotelkkari ja siinähän me ollaan. Että meillä on kaikki niin kuin mitä me tarvitaan. Että aika paljon siinä katteltiin Tähtiporttia ja Predatoria ja Konania ja muita. Että meillä oli semmoinen tapa, että aina kun tultiin paarista jatkoille, niin Konani laitettiin aina pyörimään. Sitten seuraavana päivänä, kun herättiin, niin se ketä muisti oikein, että mihin asti jaksettiin kattoa, niin se oli hänen voittajat. Jotenkin näin se meni. Montako kertaa te katsoitte Konanin näinä vuosina? Kyllä se varmaan on tullut katsottu toistataa kertaa yhteensä. Siis mä katsoin sitä ihan muutenkin paljon mutta se oli siis semmoista niinku unelman elämistä sillä tavalla, että niinku aika huolettomasti mentiin. Että meillä oli tämmöinen niinku sanonta, että we are serious about the business, but not serious guys. Ja sillä mentaliteetillä me oikeastaan niin kuin
mentiin. On tuossa tavallaan semmoinen... 7 vuotta kesti se kimppakämppävaihe. Okei, sanotaan, että ehkä 5 vuotta se kimppakämppävaihe, että mä olin 7 vuotta, asuin siinä kämpässä, mä olin yksin siinä sitten lopuksi, että muut oli sitten pariutunut muualle, että mä olin viimeinen, ketä vietiin sieltä sitten väkisin. Väkisin, että nykyinen vaimoni. Niin, sä olit kuitenkin melkein 40 sitten siinä niin kimppakämpän loppukuolella. Joo, kyllä, kyllä joo, että mä oon ollut nyt 10 vuotta niin kuin vaimoni kanssa yhdessä. Mm. Ja ollaan nyt yhdessä asuttu sitten vajaa 9 vuotta, niin mitä siitä nyt tulee? Onko ei ihan 7 vuotta, tai on 6 vuotta, kun mä olin siinä. Ish. Joo. Jotain sinne päin. Se on oikeastaan aika ihaltavaa vielä. Nuoruuden villiys tai myöhäisnuoruus vai miksi sitä? No joo, tulee? Kyllä se jossain vaiheessa on varmaan vähän kääntyi siihen, että että jätkät jaksaa. Alkoiko väsyttää? Joo, mutta hauskaa. Yksi elämäni niin kuin parhaimpia vuosia niin kuin monella tapaa. Mm. Että kyllä meillä oli, niin kuin, oli hauskaa. Se oli niin kuin just kiteyty siihen, että niin kuin raskaat työt ja raskaat huvit. Että nykyään sitten tietysti niin kuin perheellisenä ja muuta, niin sanotaan, että siinä vaiheessa ei päästellä kyllä ne löysät pois, että niin kuin aika paljon niin kuin rauhallisemmin sillä puolella on niin kuin viimeisen vajaa 10 vuotta ollut sinne. Että. Joo, mutta aika mielenkiintoinen ajatus kuitenkin. Sä puhut paljon niin kuin tavallaan tuommoisesta, ehkä voisiko sitä sanoa intohimoksi tuossa yrityksen, tai mitä muutakaan se on kuin intohimoa, kun sä tavallaan lopetat uran ja uhraat kaiken ja lähtee tälleen tämmöiselle matkalle, niin kuitenkin poppamies erikoistuu tavallaan chilikastikkeisiin, niin onko sulla ollut aikaisemmin intohimo tämmöiseen chilikastikkeisiin, tai mistä sun kiinnostus tähän maustamiseen tulee? Joo, itse asiassa on niin se on ihan niin kuin tosi nuorena, mä en tiedä kuin varmaan alle 10 vuotta, tai sitten ehkä just vähän yli 10 vuotta, niin mun täti, ketä oli kotitalouden opettaja, niin hän matkusteli myös paljon, ja hän toi sitten matkoiltaan tämmöisiä eksoottisia mausteita ja muita, ja maatilalla kun on kasvanut itse sillain, niin kuin meillä on paljon yrittäjiä niin kuin suvussa, niin se on tavallaan ollut sillain niin kuin semmoinen niin kuin ympäristökin, missä mä oon kasvanut, mutta ei meillä maatilalla niin kukaan niitä muu sit tohtinut syödä, ja mä olin sillain vähän kapinallinen, että oliko sitten kajennetta vai mitä kajennee vai mitä chilijauhetta olikaan, mitä hän jostain itämaista matkaltaan toi, niin ainoa, ketä sitä uskalsi kalapuikolle laittaa, oli minä, ja uhosin siinä, että tämä on mahtavaa ja hyvää, ja loppujen lopuksi mä huomasinkin, että mä tykkään siitä, että mä rupesin vaan käyttämään niitä mausteita, ja kiinnostuin kokkaamisesta myös niin kuin hyvin nuorena, että kun mun ensimmäinen tyttöystävä, niin mä haluaisin, että mun äiti opettaa mut tekemään snitcheliä jo niin kuin tämähän nyt oli jältä alaikäinen kuitenkin, mutta niin mä kiinnostuin ruoan tekemisestä jo niin kuin hyvinkin nuorena, ja sieltä se sitten lähti. Matkailin paljon Nokialla, tai paljon, mutta aika paljon se mahtui. 11 vuotta mä olin sielläkin niin kuin töissä, niin siinä kerkisi käymään sit varsinkin niin kuin Jenkkilässä niin chilikastikkeita, niitä oli hurjat valikoimat silloin jo niin kuin marketeissa, niin kuin satoja erilaisia, ja mä olin ihan jumalauta silmäpyöränä siellä, ja kannoin aina matkalaukut täynnä niitä sitten, ja syötin kavereille, ja sitten väitin rupesi olemaan, kaverit rupesi niin kuin tilaa, että hei, kun menet taas sinne, tuoppa ja tätä ja tota, ja sitten oikeastaan se lähti sitten se ajatus parin kaverin kanssa, että hei, että tämmöisiä on ulkomailla tämmöisiä verkkokauppoja, mutta Suomessa yhtään verkkokauppaa, mikä myy tämmöisiä niin kuin erikoisempia mausteita, niin kuin vahvempia mausteita ja muita. Ja oli tavallaan tullut sitten jo matkailun kautta niin kuin niitä tiettyjä maailman valtabrändejä, varsinkin niin kuin amerikkalaisia, niin tutuiksi. Ja ruvettiin selvittämään, että mistä tukkurilta me voitaisiin ostaa niitä. Ja ei mitään, me perustettiin firma ja koodattiin verkkokauppa ja siitä lähdettiin. Ja sillähän se sitten sai alkuunsa. Oliko verkkokaupan koodaus se helpoin osa sun tausta huomioiden? No oikeastaan mä en koodannut sitä paljon, se oli kaveri, kun koodasi sen, että mulla oli tehtävänä silloin jo niin kuin tuotteiden analysointi ja valinta.
Et se oli niin kuin sinänsä mun rooli silloin alussa, mutta sitten myös toimitusjohtajaksi rupesin silloin sitten tietämättä yhtään, että mitä toimitusjohtaja tavallaan tekee niin kuin sillä käytännössä. Joo. Silloin kun sä suunnittelit firman perustamista, niin olisiko sulla ikinä tullut mieleen perustaa minkä muun alan firma kuin Mauste-firma? Olisiko sulla ollut drivea tehdä semmoinen? Vai kävikö edes mielessä? Ehkä ajan kanssa, että vaikea sanoa. Tämä tuntui niin kuin siltä, että se niin kuin, siinä oli semmoinen kiinnostus ja veto, ja se tuntui siltä, että hei, tämä on semmoinen, niin kuin, mitä olisi kiva tehdä. Et se oli ihan niin kuin vaan se intohimo tai kiinnostus niihin niin kuin mausteisiin ja muuhun, ja me pidettiin sitten aina, kun se vähän lähti niin kuin liikkeelle se homma, ja meillä niin kuin kaiken kaikkiaan niin mä oon tuonut maahan yli 1200 erilaista chilikastiketta pelkästään. Siihen sitten kaikki barbecue-kastikkeet ja maustit ja muut päälle. Niin meillä rupesi tulemaan niinku niitä näytteitä joka puolta niinku maailmaa ihan hulluna. Että hei, tuo on tuollainen uusi verkkokauppa, kaikki täytyy saada asiakkaaksi, että ne myy ja muuta. Ja tukkurit lähetti ja yksityiset brändit ja muuta. Niin me pidettiin sitten aina tota tämmöisiä viikonloppuisin tämmöisiä analyysibileitä niin sanotusti. Tai sillä että oli niin kuin illanistujaiset meille niin kuin firman porukalla ja oli se sitten muitakin. Ja siinä musa soi ja niin maistellaan vähän chuippaa ja sitten kokkaillaan ja testaillaan tuotteita. Ja sillä, että se oli semmoista niin kuin, tosi semmoista niin kuin rentoa ja stressitöntä tekemistä. Et siinä vaiheessa me oltiin kaikki muualla töissä vielä. Se oli niinku hirvittävän hauskaa. En mä tiedä, olisinko mä lähtenyt välttämättä perustamaan niinku toisenlaista firmaa. Mahdoton sanoa, koska tää vei mennessään niin paljon. Et onhan mä tässä matkan varrella ollut monessakin eri firmassa mukana. Et sieltä löytyy niin Panimoa kuin Tislaamoa ja talokin rakennettiin Taimaahan ja ties mitä, mutta kyllä se vaan sillä tavalla oli, että ei mulla ollut mitään muita yritysajatuksia. Mä olin päättänyt, että maanviljelijäksi mä niin kuin en jää jatkamaan. Et sitä olin saanut koko ikänsä katsoa. Et maanviljelijöitä paljon suvussa ja myös niin kuin paperiteollisuutta on sitten äidin puolen suvussa, mutta ne ei koskaan ollut semmoisia, että minulla olisi tullut semmoista niinku ajatusta, että tuohon mä haluan lähteä. Jättilään sille jalanjäljissä. Niin, ei. Se ei ollut oikeastaan mulle. Että kyllä se sanotaan, että jos niinku ihan suoraan rehellisesti sanoo, niin se mun iästä 30-40V, niin se oli niin beer, hot sauce and heavy metal. se oli mun niinku elämä. Joo, no kun sä oot tavallaan tuhansia kastikkeita analysoinut, niin onko sulla jotain rituaalia tai millä tavalla sä ylläpidät sun makupalettia tai mikä on sun tapa valita sit parhaat soosit myyntiin? Onko siinä joku jippo, mitä sä käytät? No nykyään me tehdään pelkästään niin kuin omia. Et se oikeastaan tavallaan chilikastikkeessa, mikä siinä oli niin hitsi hienoa silloin alkuun se, kun niitä löytyy vaikka mitä ja niissä on niin revitelty etiketeillä ja joo, muuta ja me itsekin käytetään liekkejä, pääkalloja ja kaikkea muuta rajua. On. Se on niin kuin kiva ja me päätettiin niin kuin alunperin heti siitä, että me tehdään sitä bisneksestä sen näköinen kuin me ollaan niin kuin itse. Et me haluttiin, että ei luoda semmoista brändiä, että sun täytyy niin kuin feikata ja olla joku muu. Se on helvetin raskasta varmaan. Että ollaan oma itsemme ja katsotaan, mitä se tekee. Mutta näihin, niin kun me niitä oltiin niin kuin eka vuosi suunnilleen, niin me myytiin kaikkea muuta. Mutta sitten tuli sillä tavalla, että yksi yhteistyökumppani sanoi, kun me oltiin kovia niin kuin kokkaamaan ja pistettiin aina näitä kuvia, kun kokattiin ja tehtiin ja testailtiin sitten
omia chilikastikkeita tai valkosipulikastikkeita tai mitä sillä lailla tehtiin, että jatkettiin tai maustettiin niillä chilikastikkeilla jotain muuta tai tehtiin, yhdistettiin barbecue-kastikkeita, chilikastikkeita, mitä ikinä. Ja sanoin, että hei kuule, jos sulla kauha pysyy kourassa ja sua niinku kiinnostaa, niin mulla olisi kuule semmoinen valmistaja, joka olisi halukas sun reseptillä tekemään sulle tuotteen, jos sä haluat investoida vähän. Ja me sitten vaan miettii, että ei helvetti, ei tuolla tullut mieleenkään. Ja me sitten päätettiin, että hei, mitä tämä niinku maksaa, se paljonko niitä pitää tehdä. Ja sitten saatiin sieltä luvut ja oltiin sillä, että ei helvetti sentään, että aika iso mälli täytyy tehdä, vaikka ei kyse ollut kumminkaan kuin jostain 600-700 pullosta, että mikä oli, niinku, että voidaan alkuun tehdä tämmöinen ihan minierä teille, mutta mikä minierä, että no, ei me mitään soosia osteta noin paljon. Ja teillä oli, oliko teillä pelkkä verkkokauppa vaan? Meillä oli pelkkä verkkokauppa, joo. Ei mitään jälleen myyjää. Ei mitään jälleen myyjää. Ja sitten niin päätettiin, että no hei, laskettiin se, että mitä se nyt maksaa. Ei se nyt niinku, kyllä me niinku pystytään, jos me vähän niinku yskitään tohon lainarahaa, niin me pystytään niinku rahoittamaan tämä eka tuotanto. Ja lähdettiin sitten niinku ihan yksinkertaisesti tekemään. Me ensimmäinen niinku oma chilikastike oli chipotle-kastike. Me haluttiin, chipotle oli semmoinen, mikä myi tosi hyvin aina. Kaikki chipotle-kastikkeet myi. Ja me kuitenkin sitten mietittiin, että nämä niinku, on kivoja, mutta näissä monessa on niinku enemmän ehkä sitten satsattu niinku siihen etiketillä keulimiseen, että jossain niinku maku jää vähän niinku kakkoseksi, että lähdetään kokeilemaan, että jos me kerran päästään tämmöiseen tuotekehityspaikkaan kokeilemaan, niin tehdään semmoinen, mikä miellyttää meitä. Ja siitä se sitten lähti. Me tehtiin ensimmäinen tuotantoerä ja se myi niinku 10 kertaa paremmin kuin kaikki muut. Kaikki ihastuivat, että hyi, teillä on oman brändin tuote. Me oltiin sillä, jumalauta, että tämähän on kova juttu. Ja siitä me rohkaistuttiin sitten tekemään eteenpäin. Onko se ollut minkälainen matka rakentaa tavallaan oma tuotanto verraten siihen, että jälleen myy jotain? Niin siinä on aika monta sellaista haastetta varmaan siinä. No siinä on ensinnäkin siinä on ihan erilaiset vastuut. Ja tietysti se sitten, että alkuuhan sä et halua niinku rakentaa kaikkea, vaan sä käytät esimerkiksi olemassa olevia pakkausmalleja kautta muuta tällaista ja välttämättä et lähde itse etsiä jotain tiettyä raaka-ainetta, vaan sä teet reseptin niinku tällaisista, mitä on tarjolla. Eli se on niinku se yksinkertaisin tapa lähteä. Mutta kyllä siinä sitten rupeaa tulemaan niinku silloin, kun se on sun oma tuote ja sulle tehty, niin siinä tulee sitten niinku kaikki vastuut ja tavallaan niinku tämmöistä tuotetietoasiaa ja pitää opetella kaiken näköistä, mitä pitää olla vaikka etiketissä tai mitä ikinä. Et onhan siinä viivakoodeja ja kaikkea, mikä oli silloin uutta, kun ei me oltu itse semmoisia tehty. Mikä nykyään tuntuu niinku tosi siltä, että hän on niinku se pikku juttu siinä vaan, mikä on niinku ihan itsestäänselvyys. Mutta alkuun pääsee toki pienelläkin, tai silloin pääsi paljon helpommin, että on pelikenttä ihan erilainen tänä päivänä kuin se oli silloin. Mutta onko se ikinä syönyt sitä Lidlin Bring the Pain -kastiketta? Joo. Se on, eikö se ole ihan helvetin paha makuinen? Ei se hyvä makuinen kauan. Joo, se on aika semmoinen, siinä on vaan se pullo, se yrittää selkeästi niin kuin Lidl-tyyliin vähän parodioida tämmöisiä chilikastikkeita. Joo. Se on ätäkkää tavaraa. On, joo. Ja se on ihan hienoa, että niin kuin isot kauppaketjutkin niin kuin tekee tommosia niin kuin rohkeita juttuja. Joo. Et se on niin kuin tavallaan arkipäiväistää niin kuin tämmöisiä radikaalimpia kastikkeita ja muita. Niin se antaa, luo, niin kuin, luo markkinaa niille. Näetkö sä, että poppamies on tavallaan raivannut tällaista uraa suomalaisessa chilipääkulttuurissa, mustekulttuurissa? No, jollain tapaa ihan varmasti, koska me oltiin käytännössä ensimmäinen, kun niitä niin kuin teki. Et varmasti jotain jossain on ollut, pienimuotoisesti jotain jossain, mutta kyllä me oltiin niin kuin
ensimmäinen, ketä sitä lähti viemään niin kuin tosissaan eteenpäin. Jos sun entiset työkaverit vittuili sulle siitä silloin, kun sä aloitit tämän projektin, niin miten tavallaan sun, jos susta odotettiin, että susta tulisi maanviljelijä tai muuta, niin miten sun perhe reagoi siihen? Alkuun ne oli aika järkyttyneitä siitä, koska he oli hirveän ylpeitä, että musta oli tullut niin kuin Nokian insinööri ja olin niin kuin hyväpalkkaisessa hommassa siellä ja edennyt urallani, niin kyllä se oli heille niin kuin shokki. Mutta se täytyy sanoa, että se oli mahtavaa, että sitten sen jälkeen sit meni varmaan vuosi, pari, ei mennyt varmaan ihan pariakaan vuotta, kun ne huomasivat, että mä oon ihan oikeasti tosissaan tämän kanssa. Niin silloin alkoi tukea mua. Et se oli niin kuin vanhemmiltani niin kuin tosi mahtavaa. Joo. Mahtava juttu. Usein kuulee tavallaan, oikeastaan mua kiinnostaisi kysyä vähän siitä, kun musta tuntuu, että oikeastaan ehkä Suomessa tai missä tahansa muualla, niin saatetaan yrittäjyyteen. Ylipäätänsä mietit sen sanana yrittäjä. Naurannut ihan samaa. Niin, tai siis sitä, että siis se on englanniksi. Mä nyt yritän, mutta niin, mä tiedän. Mä nyt yritän. Tai siis sitä, että sehän on englanniksi niin kuin entrepreneur. Joo. Siis toi on ihan helvetin hieno sana. Mutta sitten Suomessa näin, sä oot yrittäjä, jolla on sellainen pieni yritys. Joo. Ja sitten sä yrität, jos sä... niin, ja sitten sä et onnistu. Niin, siis toi on niin kuin rakennettu semmoinen pessimismi tuohon koko termiin. On. Niin, mites sitten niin kuin tavallaan muualta tuleva suhtautuminen tai kaikki muu tähän, niin onko se vaikuttanut mihinkään? Et miten tällainen niin kuin Suomessa menestyminen tai luoviminen, niin mitä se on vaatinut tai miten siihen on suhtauduttu? No pääosin siis hyvin. Mä oon sitä miettinyt itsekin monesti, että semmoista niin kuin varsinaista, niin kuin, kuulee aina joskus, että on semmoista niin kuin lokaan polkemista paljon. Tai aina välillä saa niin kuin jostain semmoisen käsityksen, että jonkulla koko taipale on ollut pelkkää sitä, että toiset talloo ja polkee sua. Mä en ole ikinä semmoista. Voi olla, että se vaan niin kuin, että tietyillä tahoilla on tapa vaan kertoa ne negatiiviset asiat. Mä en ikinä kokenut sitä niin, että totta kai niin kuin on ajoittain väheksyntää, ollut kateutta, muuta, ihan mitä vaan. Mutta ne on oikeasti häviävän pieni osa sitä. Että ehkä semmoista jää helpolla niin kuin mieleen. Mutta kyllä niin kuin... Mä en tiedä, onko se sitten, että me on niin vilpittömästi tehty sitä brändiämme tai juttuamme, mutta kyllä me on niin kuin koettu, että meitä on aina, vaikka ei ole helppoa ollut, mutta meitä on aina niin kuin kannustettu kuitenkin. Joo. Niin kuin yleisesti musta tuntuu, että meidän brändi on ollut hyvin alusta asti niin kuin hyväksytty ja meitä on, niin kuin, mä tunnen, että mä oon saanut niin kuin paljon kannustusta, vaikka niin kuin epäilijöitä on hirveästi ja monesti sanoo, että ei tämä, on sanottu, että tämä ei kannata, että on nyt varovainen tai että mä en usko tuohon tai muuta. Mä uskon, että mä olisin päässyt monessa asiassa helvetisti helpommalla, jos mä olisin niin kuin pysähtynyt muutamaa asiaa miettimään silloin, kun mä päätän tehdä jotain. Että kyllähän mä oon niin kuin yrittäjäurani aikana niin lyönyt kirveeni siis jokaiseen erilaiseen kivimateriaaliin varmaan mitä löytyy. Mutta niistä on tietysti sitten niin kuin pyritty oppia, että kokeillaan onko tuo toinen pehmeämpi. Mutta se mitä mä olisin niiltä voinut kysyä useammin, ja mä teen tätä vielä tänä päivänäkin, että mä pysähdyn välillä peilin eteen ja kysyn itseltäni, onko tämä oikea asia tehdä. Koska se on, mulle sanoi yksi toi, meillä silloin kun me oltiin neljättä vuotta, ei mitto, mikä vuosi, 2012, neljättä viidettä vuotta oltiin, ja meillä oli akuutti niin kuin kassaongelma. Eli me oltiin niin kuin yrittäjän kuoleman laaksossa edelleen, mutta sillä tavalla, että meidän tuotteet oli sen verran saanut niin kuin suosio, että ne myi hyvin. Mutta sitten se rupesi olemaan sen, kun se oli niin kuin vajaan miljoonan kokoinen bisnes silloin, niin se raha, mitä me tarvittiin sen kasvun rahoittamiseen, niin ei meillä ollut mistään saatavilla sitä.
ei ollut mitään omaisuutta itselle jäljellä kuin oikeastaan velkaa. Ja tota, kaikki rahat oli firmassa jo. Eli aina kun me saatiin myynnistä rahaa, me ostettiin tavaraa tai valmistutettiin tavaraa. Ja sitten kerkisi olemaan niin kuin kaupat tyhjillään ja rupesi tulemaan niin kuin huonoa mainetta niin kuin, meidän yritysasiakkaille, että meiltä ei saa tavaraa. Että niin kuin menetetään hyllypaikkoja, koska ei ole mitä myydä. Että se oli niin kuin semmoista, että kun saatiin rahaa tai tavaraa, myynti, sitten odotetaan, että raha tulee takaisin ostaa uutta. Ja saatiin tota sitten tota noin niin, tämmöinen enkelisijoittaja meille mukaan firmaa, joka saattoi olla semmoinen, että tykkäsi meidän tuotteista ja halusi lähteä niin kuin mukaan niin kuin rahoittaa ja sillä ehdolla, että hän valmentaa mua, koska hän näki sen, että mä en ole kovin kokenut toimitusjohtaja, enkä ainakaan myyntijohtaja, koska muuten koulutusta semmoiseen, että mehän, kato, me tehtiin vaan porukalla sitä, että hei, näinhän tämä tehdään ja kauhealla uskolla itteensä ja tiiäks, täysillä eteenpäin. Ja, perseellä puuhun. On, ja virheitä tuli niin paljon, että tota opettajalta olisi hylsy tullut matkalla. Mutta, tota, ensimmäisiä niin kuin, tavallaan oppitunteja, mitä hän mulle niin kuin piti, hän valmensi mua melkein 2 vuotta päivästä 2 viikossa, että niin kuin, miten yritystä niin kuin johdetaan ja rakennetaan. Suojeli omaa sijoitustaan siinä samalla. Niin se, mitä mä kysyn tänä päivänäkin niin kuin iteltäni, koska se unohtuu helposti niin peili edessäni, niin että Marko, onko tämä oikea asia tehdä? Koska vaikka mä tekisin kuin asian kuin helvetin hyvin, jos se yksinkertaisesti on väärä asia, niin se ei vie mua niin kuin mitään muuta kuin aikaa ja resursseja, mutta se ei vie mua niin kuin sinne, minne mun pitäisi mennä. Jos sun pitää uida tota noin, niin joen yli ja saat vähän paska uimari, niin tota, mutta jos sä yrität, niin sä opit uimaan, kun sä tiedät, että sun pitää aina mennä siitä yli, mutta jos sä pelaat jalkapalloa siellä toisella puolella, niin sä kuolet nälkää. Et sä pääse sinne joen toiselle puolelle. Niin se on niinku semmoinen, mikä on ollut yksi tärkeimpiä oppeja, mitä mulla on ollut. Vaikka ei osaisi jotain asiaa ihan niinku täysin, vaikka sä olisit niinku tosi huono siinä. Mutta jos se on oikea juttu tehdä, niin yritä ja opi. Niin sä pääset sinne kyllä. Et se on niinku semmoinen asia, mikä on mulle ehkä niinku tärkein, mitä mä oon oppinut koko, niinku, koko ton juttuni aikana. Mikä on sun mielestä suuri haaste, mitä sä oot kohdannut tässä vuosien varrella? Missä kohtaa on ollut semmoinen tilanne, että ei vittu, tää ei pelaa? Tai jotain tämmöisiä niinku suuria koko firmaan liittyviä tai itseen liittyviä kamppailuja? No. Mitä varmasti ollut? No sanotaan, että jossain vaiheessahan se realismi iskee, siis sillä tavalla, että kun, niin kuin, mitä isommaksi asiat menee, niin sitä enemmän virheet maksaa. Ja sitten kun tulee tuommoisia tilanteita, tässähän on ollut niin kuin nyt 4 erilaista kriisivuotta maailmalla peräkkäin ja kaikkia muitakin, niin kyllä se niin kuin, silloin kun vaan tapahtuu niin, että niitä onnistumisia ei tuu kovin helposti, ja sit sä rupeat niinku tavallaan epäilemään niinku ittees. Ja sulta lähtee tavallaan se ennakkoluuloton drive, vaan sä rupeat niinku realismiskeen. Joo. Että sä tajuat, että hei, jos tää menee mönkään, niin se on niinku oikeasti kallis juttu. Niin semmoiset niinku, hetket on niinku kamalia, koska siinä voi jäädä niinku vellomaan. Että saattaa niinku halvaantua se oma päätöksenteko niinku kokonaan. Ja kyllä mulla on ollut semmoisia aikoja tossa, että on mennyt niinku ihan niinku vuosi pieleen sen takia, että mä en pysty niinku saamaan sitä hommaa eteenpäin. Että mä en niinku pysty tekemään sitä tavallaan päätöstä. Et se on yleensä semmoisia tilanteita, kun on niin paljon niin kuin liikkuvia osia, paljon asioita, mitä sä et voi niin kuin itse vaikuttaa, niin silloin sä niin kuin kompastut siihen omaan, että sä et niin kuin tavallaan osaa tehdä niitä päätöksiä oikein, eikä osaa niin kuin miettiä että tosiaan, että mikä on se oikea asia tehdä, mitä nyt pitäisi tehdä, kun tulee uusi tilanne eteen, niin silloin se voi olla, kun sä ajattelet, että sä oot rakentanut jotain asiaa hiton kauan.
Ja sit sä tajuat, että mä voin polttaa sen kaiken maan tasalle hyvin helpolla, yhdellä päätöksellä. Niin kuin esimerkiksi, jos puhutaan yrityksen strategiasta vaikka. Tai sit kun huomataan, että jotain niin kuin kaupan tekemisessä tai sopimuksissa tai muussa on asioita, mitä pitää muuttaa, niin ne voi olla niin kuin semmoisia eksentiaalisia niin kuin uhkia, koska sä et välttämättä tiedä, mitä se tekee. Sä puhuit paljon siitä, että tavallaan ehkä firman kanssa on mennyt ehkä semmoisella innolla ja vähän perseellä puuhun kokeilemalla, niin mitä sun henkilökohtaiset rytmit, nukuuko sä hyvin, onko sä mitenkään tavallaan, kun sä oot rakentanut omaa firmaa, niin miten sä oot saanut pidettyä tavallaan sitten kaiken muun elämän siinä sivussa? Onko sä välillä tasapainoa siihen? Välillä hyvin, välillä aivan katastrofaalisen huonosti. siis se on sanotaan, että yksi niin kuin varmaan eniten tasapainoa luova asia mun elämässäni on ollut oman lapsen syntymä. Se mahdottaa aika hyvin. Se on, ja mä niin kuin, siinä heräsin niin kuin moneen asiaan, niin kuin itsestään huolehtiminen kautta niin kuin, tavallaan tuli semmoinen niin kuin absoluuttinen rakkaus elämään, minkä eteen on halukas tekemään mitä tahansa. Kuinka vanhana sä tulit isäksi? 39 vai 40 hetkinen. Ootas, niin mä täytän 39, juu. Joo, siinä on ihan hyvä kontrasti, jos vanhalla on silleen vajaa 40-vuotiaaksi asti asunut jossain tämmöisessä kimppakämpässä, missä on katsottu Konania ja ryypätty ja sitten lapsi. Siis se oli täysin, siis sanotaan, että moni ajatteli sillä tavalla, että toi ei tule ikinä onnistuu, mutta mun täytyy niin kuin omalle vaimolle. Niin kuin siis perheestä sitä, vai isyydestä? Sekä tai yrityksestä. Ylipäätänsä ihan vaikka otetaan tuommoinen pysyvä seurustelu. Ihan siitä lähti, että mä en ollut ikinä sillain. Ehkä siinä oli semmoinen, että mä olin niin kuin saanut sitä huliviliä viettää niin kauan, että mulla tuli sitten semmoinen, mä olin niinku valmis. Ja oma vaimoni on niinku hyvin tämmöinen niinku suorapuheinen ja tämmöinen niinku osasi ottaa mut haltuun hyvin, sanotaan näin. En tarkoita sitä, että pisti niinku nyrkiä hellan väliin, vaan sillä tavalla, että se homma lähti rullaan hyvin. Se eteni sitten tosi nopeasti. Ja sitten mä huomasinkin, että ehkä mä oon tehnyt sitä vanhaa juttua jo riittävän kauan. Nykyään kun firma on vakaalla pohjalla ja kaikki toimii, niin koetko sä, että sulla on nyt niin kuin tällä hetkellä kaikki? Kuinka vanha sun lapsi on nyt? 7. Joo, koulu jässä. Joo, ekalla luokalla. Mm. Mutta on tässäkin ollut ihan niin kuin viime aikoinakin niin, että semmoinen niin kuin itselleni yllättäen, muille ei ollenkaan yllättäen, niin ADHD-diagnoosin sain. Sain tuossa, mikä oli vähän päässyt niin kuin ehkä valloilleen. Se on aika monella yritysjohtajalla tai muulla, niin se on yllättävän yleinen, tämmöiset ADHD tai vastaavat. Joo. Toisaalta se on osaltaan luo sitä drivea, mikä sitten vaaditaan siihen. Se on varmaan ollut, sanotaan, että moni päätös ilman sitä olisi jäänyt varmaan syntymään. Mä väitän, ettei firmaa edes olisi nykyisellään ilman sitä, mutta vanhalle jäljellä se pääsi vähän niin kuin ottaan sillä niin kuin ylivallan, että en mä jaksanut niin kuin tapella sitä vastaan. Että se oli niin kuin vuosi kaksi sitä ennen, kun niin kuin diagnoosin sai, niin oli aika huonoja. Joo. No jos tavallaan tähän podcastin loppupuolelle, olisi ihan mielenkiintoista kuulla sun ajatuksia siitä, että kun mietitään ihmisiä, jotka ehkä heiltä löytyy tämmöistä intohimoa tai kiinnostusta jotain asiaa kohtaan, niin rohkaisitko sä heitä tavallaan lähtemään tämmöiseen niin kuin myy asuntosi, muuta kimppakämppään, koodaa verkkokauppa. Rohkaisitko sä ihmisiä siihen? Siis sanotaan, että jokaisen täytyy itse tehdä päätös, mutta siis sanotaan, että onhan se ollut niin kuin hillitön reissu sillain, että mä olen sillain onnekas, että niin kuin, totta kai mukana on ollut sekä tuuria että oikeita valintoja, ei siitä, mutta sanotaan, että en mäkään perheellisenä semmoista olisi huonut tehdäkään semmoista ratkaisua, mutta se
kaikkia täytyy vaan punnita itse, että mikä on se oma, että toi ei varmaan ole kaiken tyypillisin tapa lähteä. Niin. Se oli vaan niin kuin mun sellainen niin kuin mut se on tavallaan rohkaiseva suunnasta tai laidasta niin toiseen tyylinen ratkaisu. Mutta kertoo siitä, että sun ei tarvitse olla mikään sijoittajan lapsi, että sä voit perustaa menestyvän firman, vaan siitä, että kun sulla pitää olla se drive ja intohimo ja tämmöisiä asioita, niin sillä tuntuu pääsevän aika pitkälle. Kyllä sillä pääsee, että kyllä se niin kuin, kyllä mistä tahansa asiasta pystyy itselleen niin kuin elannon tekemään, jos tosiaan vaan tekee oikeita ratkaisuja ja on niin kuin, tekee sitä vaan päämääräisesti ja antaa mennä, että turhat ennakkoluulot romukoppaan ainakin alkuvaiheessa, että eihän sitä se on pakko, niin kuin, jutut on pakko testata, että antaa palaa vaan, mutta kyllä siinä kannattaa aina välillä sitten katsoa, että ei ihan niin kuin, ja niin kuin, että rehellinen täytyy itselleen olla sillain jossain vaiheessa, että onks tää nyt vai ei. Kyllä mullakin oli siinä matkan varrella semmosia niin kuin tsekkipisteitä, että mä tein itselleni niin kuin semmosia oikeastaan parin vuoden välein niin kuin sellaisia, että mä pakotin itteni katsomaan, että joku roti pysyisi, että Mitä tässä niin kuin elämällään haluaa tehdä, että punnitsee vähän sitä, että mihin on mennyt ja miten se on menossa, että onko tässä niin kuin mahdollista oikeasti rakentaa. Ei sellaisessa yrittäjyydessä ei ole mitään niin kuin mieltä, että sä painat 20 vuotta aivan niin kuin toimeentulon rajamailla tai niin kuin sillä tavalla, että sä et tule toimeen, vaan sä niin kuin yskit sitä samaa asiaa, että jossain vaiheessa täytyy osata luovuttaa. Me luovuttaa tai kutsua enkelisijoittajia. No kyllä, mutta et sä sijoittajakaan saa, jos se näkee, niin, että, jos se että toi polkee paikallaan, ettei siitä tule mitään. Et kyllähän se välillä on näin, että ei sitä sitten vaan ole niin kuin, sinänsä ei ole niin viabeli homma. Kyllä, mutta todettaisiko me loppukaneettina, että perse pystyy ja puuta kohti siis kaikille. Se on just näin, perse pystyy ja puuta kohti. Mut hei, kiitos Marko siitä, että tulit tänään juttelemaan meille. No hei, kiva. Kiitoksia, oli kiva olla tässä. Että joo, ei mitään. Sitten Rick Johnson podcast jatkuu seuraavassa jaksossa. Se on moro. Moro.